Oikein hyvää torstai-iltapäivää taas kaikille ja tervetuloa jälleen Atean koko vuosi luovuutta koulutuskokonaisuuden pariin. Mun nimi on Joonas Väisänen ja toimin meillä toisena kouluttajana tässä koko vuosi luovuutta kokonaisuudessa ja mukana tässä meillä on myöskin vuoden mittaan kollegani Alex Ylinärä kouluttamassa. Tänään tosiaan toisiksi viimeinen kerta tätä kokonaisuutta ja tänään aiheena meillä on iPadin sisäiset sisäänrakennetut hienot ominaisuudet tai osa niistä. Ominaisuuksia on ihan valtavasti ja usein vaikkapa noista käyttöapuominaisuuksista sisäänrakennetuista pystyy hyötymään monella tavalla siinä omassa arjen työssä ja myöskin oppilaat sitten opiskelussaan. Lähdetään katselemaan niitä vähän läpi ja toivottavasti saat sitten siitä omaan työsi jotakin mukaan otettavaa. Jo vain. Lähdetään sisään rakennetuista ominaisuuksista kurkkaamaan ihan ensiksi tätä kotinäyttöä, mikä mullakin tässä nyt näkyy. Ja mulla on tänne laitettu muun muassa vaikka säätä ja sitten on vähän pikakuvakkeita appiin ja sitten on kansioita ja tämmöisiä appeja, mitä minä käytän. Sitten on toki välilehtiä, jota voi selailla täältä ja sitten luoda uusiakin ja vaikka tämmöisiä uusia näkymiä kokonaan, mikä tässäkin nyt näkyy tällä hetkellä. Mukauttamisesta voisi sanoa sen verran, että appejahan saa kansioihin vedettyä, kun mä pidän sormea tuossa appin päällä hetken aikaa, ne alkaa värisemään tuolla lailla. Tai jos mä pidän hetken aikaa ja ei ala värisemään vielä, niin kun laitetaan muokkaa, kotivalikkoa, niin silloin ne alkaa värisemään tuolla lailla. Miinuksesta toki poistetaan appi, mutta jos mä haluan vaikka nämä kaksi appia tuommoiseen kansioon, niin silloin mä tartun toiseen appiin, pidän hetken sen päällä, toisen päällä ja tiputan sen sinne. Laite itse nimeää ne tämmöisiksi kansioiksi tuolta ja tuolta voidaan sitten itse vaihtaa sen kansion nimeäkin. Vastaavasti ne saa sitten myöskin pois tuolta kansioista, kun raahaat sen sieltä ulos, niin kansio poistuu. No sitten usein, niin kuin mullakin nyt sitten, niin nämä kuvakkeet saattaa olla vähän turhan pieniä ja varsinkin tekstit. Siihen löytyy apu, kun mennään asetuksiin ja lähdetään täältä sitten katselemaan kotivalikko- ja appikirjasto kohdasta ensiksi. Käytä isoja appikuvakkeita, se pistää ne isommaksi ja jos ne on pienenä, niin ne näyttää tältä. Mennäänpäs tuonne samalle sivulle kuin äsken oltiin tuossa. Aika pienet kuvakkeet näyttää olevan tuolla, mutta jos me laitetaan asetuksista ne isoiksi, niin silloin ne näyttää tältä. Eli nyt ne on huomattavasti isommat ja voi olla sitten selkeämpi ne löytää ja käyttää. No sitten tuolla näyttö ja kirkkaus, eli asetukset näyttö ja kirkkaus kohdasta. Voidaan valita vaikka vaalea ja tummatila. Niiden säätö löytyy myöskin täältä oikealta yläkulmasta, kun pyyhkästään ja tulee tämä ohjauskeskus näkyviin, niin tätä kirkkausnappia, kun pidetään pohjassa, niin se laajenee, niin täältä löytyy tummatila ja vähän muutakin, mutta tummatila on siis se, että mulla täällä näkyy esimerkiksi asetuksissa tällä hetkellä, niin on tummaa taustaa ja tekstit on valkoisella. Jos mä otan sen pois, niin vaihtuu sitten päinvastoin. Vaalea tausta ja tumma teksti. Itse tykkään tuota tummaa tilaa käyttää varsinkin vähän pimeällä iltahämärässä työskennellessä, niin huomattavasti kivampi silmille, kun se ei puske tuo valkoinen tuolta läpi niin pahasti. Mutta siihen pääsee käsiksi tosiaan tästäkin. Automaattinen tarkoittaa sitä, että illalla kun on pimeää, niin se laittaa sen päälle tummaksi ja sitten päivällä kun on kirkasta, niin pysyy tuossa vaalealla. Täältä pääsee myös vaikuttamaan tekstin kokoon.
niin kuin nähdään. Asetukset esimerkiksi on yksi appi, joka tukee tämmöistä dynaamista tekstiä, niin silloin tämä liukusäädin vaikuttaa niihin näkymiin. Lihavoitu teksti tarkoittaa, että kaikki on lihavoituna, eli boldattuna sitten näissä apeissa. Selkeyttää sitä omaa padin käyttöä. No sitten käyttöapun alta löytyy myös näyttö ja tekstin koko, ja sieltä voidaan laittaa lihavointi päälle, suurentaa tekstiä myöskin. Ja tämä on se säädin, mikä sitten vaikuttaa kaikkiin appeihin, ei pelkästään esimerkiksi tähän asetusten näkymään, vaan kaikkiin appeihin, missä jotakin tekstiä sitten siellä on. Löytyy myös hyvin paljon muitakin säätimiä, että ei kun tutustumaan vaan ja saat vaikkapa värisuodattimien kanssa, voit saada pädistäsi sitten juuri sellaisen, kun on sun silmälle sopiva. Joo, no sitten kun ollaan täällä käyttöavun sisällä, niin täältä löytyy ihan valtavasti kaikkea. Ei ole tarkoitus, että käydään kaikkea läpi täältä, mutta nostetaan muutama juttu täältä käyttöavun alta, koska ne on todella hyödyllisiä toimintoja moni näistä. Mennään ensiksi täältä kohtaan. Itse asiassa semmoinen piti muuten sanoa myöskin, että asetuksissa kun olet ja et löydä jotakin, esimerkiksi nyt me ollaan menossa kohtaan kosketus ja assistive touch, niin täältä vasemmasta palkista kun pyyhkäiset ihan alas, niin sieltä löytyy etsi ja sinne voit laittaa vaikkapa nyt sitten sen assistive. Noin, niin se ehdottaa sut ja vie sut oikeaan paikkaan. Eli jos et muista polkua, niin kuin itsekään en aina muista, että mistä se laitettiinkaan päälle, vaikka assistive touch, niin hakuun, kun sen kirjoittaa, niin sieltä se sitten löytyy tosi näppärästi. Joo, käyttöapu, kosketus ja assistive touch. Se kun laitetaan päälle, niin näyttöön ilmestyy tämmöinen lisänappi, mitä moni on hyödyntänyt esimerkiksi osoittimena ruudulla. Nytkin kun tässä teen ruutukaappausvideota, niin sitten saisin tälle videolle nyt sitten osoitettuja juttuja tämän Assistive Touch-napin avulla. Moni käyttää opettajaa tätä myöskin luokassa. Ei tarvitse mennä sinne luokan eteen ruudulle näyttämään, voi padiltään käsin sitten kun heijastaa tätä omaa näyttöä, niin voi tällä Assistive Touch-napilla sitten ohjata. Mulla on tässä lisäksi hiiri, joka liikkuu täällä tämmöisenä pallerona ruudulla, niin sen takia mä en käytä tällä hetkellä Assistive Touchia, mutta usein kun ei ole hiirtä padissa tai trackpadia, millä sitten saisi tämän osoittimen tänne, niin silloin tämä on aika hyvä apukeino siihen. Assistive Touch. Ja kuten näet, kun siihen ei kosketa vähän aikaa tähän nappiin, niin silloin se himmenee tuommoiseksi, ettei se ole kaiken päällä niin häiritsevänä tuossa, mutta kuitenkin löydettävissä, jos se tarvii napata sormen alle siitä. Kyseessähän on nappi, jonka alle voidaan laittaa toimintoja. Kerran kun sitä napauttaa, mitä tapahtuu, 2 kertaa napauttuu, niin mitä silloin tapahtuu. Täällä on vaihtoehtoja vaikka kuinka paljon. Ja sitten vielä kun sitä pitää pohjassa, niin mitä silloin tapahtuu. Mulla on nyt vaikka näyttökuva laitettu siihen. Jos mä pidän tätä pohjassa, niin se nappaa screenshotin tästä näytöltä. Tuosta. Pidetäänpä hetki pohjassa. Noin. Siinä tuli screenshotti. Assistive Touch, siihen kannattaa tutustua. On oikein käyttökelpoinen käyttöapujuttu. No lisäksi meillä on paljon eleitä, joita voidaan hyödyntää täällä näytöllä. Mennäänpä vähän taaksepäin tuolta ja tuolikosketus. Yes. Meillä on eleitä siis, jotka tarkoittaa sitä, että miten me kädellä tätä meidän näyttöä kosketamme, vaikka 2, 3 tai 4 tai 5 sormella, niin mitä silloin tapahtuu.
Ja itse käytän aika usein semmoista, että mä 5 sormella ikään kuin rähmäsen tätä pienemmäksi, tätä näyttöä. Eli ihan tartun vaan kouralla tähän näyttöön 5 sormella ja rähmäsen tuolla lailla, niin pääsenkin sitten tänne appivalitsimeen. Täällä on kaikki mun avoimena olevat apit tällä hetkellä. Sama, minkä se tekisi, jos tuplaklikkaa sitä kotinäppäintä tai sitten pyyhkäisee näytön alhaalta sormella ylös keskelle ja jättää käden siihen, niin silloin se pyyhkäisee tuohon. Toinen, mitä mä käytän usein on tämä, että mä pääsen, menenpä vaikka Safariin nyt, mä pääsen takaisin sinne aiempaan appiin, mitä mä oon tehnyt, niin mä tartun kourallani, sormellani tähän ruutuun ja pyyhkäsen vasemmalle. Ja takas oikealle, niin mennään sinne Safariin taas. Ja tää on nopea tapa esimerkiksi kirjoittaa tekstiä jossakin tekstinkirjoitusapissa ja välillä sitten lukee vähän tekstiä täältä selaimesta. Toinenkin näppärä tapa siihen löytyy, joka on näytön jakaminen kahtia, joka löytyisi tuolta 3 pisteen takaa. Ja sinne kun me painetaan, niin voidaan valita Split View. Eli nyt mulla olisi Safari tuolla Split Viewssä. Ja sitten mä voisin valita sinne jonkun toisen apin kaveriksi tänne Split Viewhin. Jos mulla on Safari tossa, niin otetaan vaikkapa sitten Keynote tuolta alhaalta toiseen näkymään. Siellä on Keynote, joka mulla on ollut viimeksi auki. Ja nyt voitaisiin tehdä sitten niin, että tänne vaikkapa niin kirjoitella tekstiä, mitä luetaan täältä nettiselaimesta. Eli tämä toimii ihan 2 appia sivun tässä nyt sitten yhtä aikaa. Jos halutaan lisää tilaa vaikkapa tälle tekstille, niin tuosta keskeltä kun tarrataan ja vedetään, niin saa vielä kokoa muutettua. Sitten jos haluan kokonaan pois tästä takaisin siihen, että mä saan tämän Safarin kokonäytölle, niin joko tätä keskipalkkia vedän ihan sivun ja päästän, tai sitten tuolta ylhäältä 3 pisteen takaa, mistä se laitettiinkin päälle, niin sieltä laittaakin sitten kokonäytölle. Sieltä se häviää sitten. Näin. No sitten, nyt kun ollaan sopivasti tässä Ilta-Sanomien sivulla, niin tulipa mieleen yksi käyttöapuominaisuus, joka on tässä hyvä katsoa. Usein opettaja antaa oppilaille tehtäväksi hakea internetistä tietoa jostakin aiheesta. Se voisi nyt olla vaikkapa joku yllijuttu, mitä lähdetään tekemään, Suomen kalat tai jotakin. Ja oppilas on sitten hakenut sen, googlettanut sen hakusanan ja vaikka Suomen kalat ja sitten eksynyt sieltä tänne Ilta-Sanomien sivuille. Kuvitellaan, että tämä olisi nyt ollut se linkki, joka olisi vienyt meidät tänne. No nyt sitten, ensinnäkin kun oppilas avaa sen linkin, niin täällähän on nyt sitten ylhäällä vaikka mitä bannereita ja mainoksia, kirjaudu ja hae ja mitä ihmettä. Tänne tuli joku mainos mulle äsken ja lisäksi täällä videot aukeaa tuolta. Oikealla löytyy linkkejä eri juttuihin, lisää mainoksia, videoita ja muuta. Tämä on aika epäselvä. Nyt tuli automainos tuohon yhtäkkiä. Kesken sen, että oppilaan pitäisi tästä sekamelskasta nyt sitten löytää se olennainen, mikä olisi se uutinen niistä Suomen kaloista vaikkapa. Niin tähän löytyy apu täältä ylhäältä 2 A:ta, näytä lukija, ja padam, näin se poisti automaattisesti kaikki mainokset ja videot ja bannerit sieltä, ja jäljelle jäi ainoastaan vaan sitten se olennainen teksti, joka se oppilaan pitäisikin sieltä sitten saada luettua ja sisäistettyä. Jos tässä olisi kuvia, niin silloin ne kuvatkin jää tähän vielä. Samasta paikasta voidaan pienentää tai suurentaa tekstin kokoa. Voidaan vaihtaa vaikka taustaväri. Fonttiakin voi vaihtaa. Voi kuunnella koko sivun. Katso, paljonko paukkupakkaset nostavat sähkön hintaa. Sähkö on Näin. Ja täten saada tosi paljon enemmän irti siitä. Mä palaan siihen äskeiseen vielä, kätken lukija. Eli tämähän on ihan kamala luettavaa
kun tämä on niin sekava ja lisäksi täällä on harhaanjohtavia juttuja, kaiken maailman mainoksia ja linkkejä ja videoita ja bannereita pompsahtelee sinne tänne, niin kun me mennään uutisen sisään ja valitaan tuolta näytä lukija, niin silloin se pelkistää sen sivun ja sitten jäljelle jää vaan tämmöinen siisti ikään kuin se paperilappu, minkä opettaja voisi jakaa oppilaille ja sanoa, että luepa tuosta ja niin opiskelen nämä asiat täältä. Todella hyödyllinen toiminto. Joo, no sitten palataan tuonne asetuksiin, käydään katsomassa käyttöavusta vielä muutama juttu tähän hommaan läpi. Melkein alhaalla täältä löytyy ohjattu käyttö, joka on mainio työkalu siihen, otan sen pois päältä tuolta, niin siihen, että saadaan lukittua pädi pysymään yhdessä apissa. Ja siitä ei pääse pois, vaikka yrittäisi sammuttaa pädiä tai muuta, niin pädi on lukittu tehokkaasti siihen yhteen appiin. Itse olen tätä käyttänyt ainakin monesti koulussa, kun oppilailla on pädit ja sitten ne usein jotkut oppilaista tahtoo harhautua tekemään jotakin ihan muuta kuin pitäisi, vaikkapa katselemaan YouTube-videoita, niin tällöin mä oon pyytänyt oppilasta käymään ja laittanut sitä oppilaan pädiltä ohjatun käytön päälle. Lisäksi laittanut sinne sitten pääsykoodin, jolloin se oppilas ei pääse sitä itse poistamaan sitä ohjattua käyttöä. Tämä voi ajastaa tämän ohjatun käytön, joka tarkoittaa sitä, että mä voisin nyt ottaa sen pädin vaikka 10 minuutiksi pysymään vain vaikkapa Pages-apissa, jossa oppilas kirjoittaisi tehtävänään tekstiä. Ja tämän jälkeen, kun se 10 minuuttia on kulunut, niin sitten se pädi menee kiinni kokonaan ja sillä ei pysty tekemään mitään. Ennen kuin se oppilas kiikuttaa sen takaisin opettajalle ja pyytää opettajaa sitten avaamaan sen opettajan syöttämällä pääsykoodilla. Ja niin kuin tuossa lukee, ohjatun käytön avulla iPad pysyy yhdessä apissa. Sen avulla hallitset myös käytettävissä olevia ominaisuuksia. Käynnistä ohjattu käyttö painamalla yläpainiketta. Jos on kotinäppäimillinen pädi, eli siis keskellä tuolla sivussa on se pyöreä nappi, niin silloin se on se nappi. Eli kotinappia 3 kertaa apissa, jota haluat käyttää. No nyt mennään vaikka tuonne takaisin tänne Ilta-Sanomiin. Ja nyt kun mä klikkaan 3 kertaa tuolta kotinäppäimestä, niin tulee tämän näköinen näkymä. Ohjattu käyttö, kumoa, aloita ja sitten on valinnat. Lisäksi lukee ympyröi näytön alueet, joiden käytön haluat estää. Eli jos mulla olisi jokin vaikka appi, tämmöinen opiskelijoiden käyttämä vaikka matikkapeli tai muuta, jossa just tuossa kohtaa vaikkapa haluttaisiin estää tuon kohdan käyttö tällä näytöllä, niin mä voin piirtää tänne näitä laatikkoja ja nämä kohdat näytöstä eivät siis kosketusnäytöstä toimi, vaikka niihin painaisi. Eli semmoinenkin vaihtoehto täällä on lisäksi. Lisäksi tuolta valinnat alta löytyy vaikka mitä, eli voidaan kieltää tai sallia tiettyjä toiminteita. Äänipainikkeet vaikkapa, josta nyt olisi video, jonka mä pistän oppilaan katselemaan Yle Areenasta vaikkapa, niin mä voisin kieltää äänipainikkeet ja katson vaan itse, että ennen kuin mä aloitan tämän ohjatun käytön, niin siellä on sopivasti ääntä. Silloin oppilas ei pääse vaikuttamaan volyymeen. Lisäksi voidaan estää tai sallia virtanappi, näytön näppäimistöt, liike, näytön kosketus, eli voidaan ottaa se kokonaankin pois. Koko näyttöön ei voi koskea, mitään ei tapahdu, vaikka siihen koskee. Ja näin edespäin. Nyt mulla on kosketus päällä, kaikki muut on kielletty, ja nyt kun mä painan tuolta aloita, se kysyy pääsykoodia, laitetaan 1, 2, 3, 4 tuohon, en ollut vielä asettanut sitä. Nyt on ohjattu käyttö aloitettu, ja oppilas pystyy siis kosketusnäyttöä käyttämään, eli liikkumaan täällä Safarissa, mutta ei pysty esimerkiksi, mä en sallinut sinne sitä näytön näppäimistöä, niin jos hän tuonne osoitepalkkiin klikkaa, niin näppäimistö ei aukea. Eli hän ei pysty kirjoittamaan sinne mitään. Näin.
Jos mä painan kotinäppäintä, virtanäppäintä, tulee tämmöinen ohjattu käyttö käytössä. Ei pysty menemään. Nämä volyymenäppäimet ei toimi, kotinäppäin ei toimi ja näin poispäin. Nyt mä painoin 3 kertaa sitä kotinäppäintä, niin tämä poistuu tästä ohjatusta käytöstä syöttämällä pääsykoodin, jonka mä sinne laitoin. 1, 2, 3, 4 ja nyt tuli taas tuttu näkymä täältä ja voidaan jatkaa, muokata valintoja tai sitten lopettaa se. Nyt on pädi taas normaalitilassa ja kun mä painan kotinäppäintä, niin tapahtuu taas se, mitä pitäisikin, eli palataan tänne kotinäkymään. Mahtava toiminto, ohjattu käyttö. No sitten sieltä löytyy paljon muutakin. Voisin näyttää tässä tämmöisen keskittymiseen liittyvän asian vielä, joka on keskittymistila nimellä. Ja se löytyy täältä asetuksista keskitytilasta. Ja kyse on siis näistä, mä pyyhkäsen nyt oikeasta yläkulmasta alaspäin. Kyse on siis näistä tiloista, mitä tänne voi laittaa. Älä häiritse, siellä onkin jo, mutta lisäksi sä voit luoda sinne vaikka mitä, joko tätä kautta tai sitten asetusten kautta. Täältä keskitytila ja plussa. Ja nyt mä näytän, miten se luodaan. Mä luon tänne nyt sitten vaikkapa lukeminen. Luodaanpa semmonen. Okei, muokkaa keskitystilaa. Nyt kun mä valitsen tänne käyttäjiä, mä voin sallia sieltä joiltain käyttäjiltä ilmoituksia. Vaikkapa niin, että että rehtori ja kollegat voi lähettää viestejä, mutta sitten taas mun lapset ja perheenjäsenet ei voi tällä hetkellä lähettää viestiä, kun mulla on tää lukeminen tila päällä. Lisäksi mä voin valita appeja, jotka mä haluan, että niiden ilmoitukset sallitaan. Muuten mitään ei sallita. Lisäksi tämän voi ajastaa päälle halutessaan, että taas nyt sitten vaikkapa koulu, keskittymistila tai opiskelu, ja silloin se aktivoituisi aina vaikka kello 8 ja 2 välillä, kun oppilas on koulussa. Joo. Lisäksi mikä tässä on hyvä, niin täällä on tämä muokkaa näyttöjä. Mä voin valita minkälainen kotinäyttö on, tai se näyttö kun pädi on suljettu, ja lisäksi kun pädi avataan, niin miltä se silloin näyttää. Mulla oli tuossa aiemmin, mä näytin täällä, mulla on monta välilehteä, niin kuin alhaalta nähdään, ja näitä kun pyyhkäsee, niin täältä mä voin valita nyt vaikkapa tämän. Tää on nyt vähän sekava, mutta otetaan vaikka tämä on aika hyvä, tämmöinen koulumode. Siellä on Pagesia, Clipsia, GarageBandia, iMovie ja näin edespäin. Tämmöisiä appeja, mitkä koulussa olisi käytössä ja kellokin näkyy tuossa selkeästi. Niin mä voisin valita siis täältä tähän keskittymistilaan nyt sitten tuon välilehtiryhmän, jonka mä oon luonut aiemmin. Valitaan se, painetaan valmis. Ja nyt sitten mä en ole kieltänyt tai siis sallinut mitään appeja tai käyttäjiä. Mä oon vaan valinnut tuon näköisen välilehden tulemaan, kun tämä aktivoidaan tämä keskittymistila. No nyt voidaan mennä takaisin tänne kotinäyttöön ja pyyhkäistään oikeasta yläkulmasta. Valitaan täältä, missä lukee älä häiritse on päällä, ja laitetaan täältä nyt sitten se lukeminen ja samalla voit huomata, kun mun välilehti vaihtuu tuolta. Siellä se on ja mulla ei ole täällä muita välilehtejä käytössä kuin vain se, minkä minä äsken valitsin. Eli vain ne apit löytyy nyt sitten mukavasti täältä ja jutut, mitkä mä oon sinne valinnut. Lisäksi mistään apista ei tule tällä hetkellä ilmoituksia, kun mulla on tämä keskittymistila päällä, joka loin äsken. Pystyy siis keskittymään paljon paremmin työskentelyyn, kun on tämmöinen focus mode päällä tuolla. Joo. No sitten vois vielä katsoa muutaman jutun.
loppuu ja katsotaanpas tuolta. Niin, no varsinaisesti puhuttu sisältö. Tämä on se paikka, mistä sinä saat valittua puhuvalinnat tai näyttöpäälle. Tarkoittaa sitä, että kun olet missä tahansa, mennäänpä takaisin tänne Ilta-Sanomien sivulle, pistetään lukija päälle, vähän selkeytetään sitä. Nyt mä voin siis pitää sormea täällä näytöllä, valita jonkun osan tekstistä ja ylös ilmestyy tämmöinen puhu, niin tää on se puhuvalinnat. Nyt kun mä klikkaan tuosta, niin laite puhuu tämän. Katso, paljonko paukkupakkaset nostavat sähkön hintaa. Lisäksi siellä oli puhun näyttö, eli puhun näyttö löytyi tuosta. Kun se on päällä, niin silloin kun mä pyyhkäsen näytön, siinä itse asiassa lukeekin, kuuntele näytön sisältö pyyhkäisemällä 2 sormella näytön yläosasta alaspäin. Eli kun mä oon siellä täällä vaikkapa ja haluan nyt kuunnella, että laite lukee mulle tämän, niin mä pyyhkäsen näytön yläosasta 2 sormella alaspäin. Ups. Katso, paljonko paukkupakkaset nostavat sähkön hintaa. Sähkö on tiista. Eli nyt se lukee sen näytön ja lisäksi korostaa ne oikeat sanat. Voidaan vaikka vielä hidastaa sitä tekstin lukemisen tahtia tuolta, jolloin sitten vaikka nuoren oppijan on helppo sitten seurata sitä tekstiä täältä ja samalla kuunnella ja ehkä vaikka harjoitella sitä lukemaan itsekin. Tosi hyvä ominaisuus siihen. Täältä pääset siis valitsemaan puheäänistä. Suomi. Mulla oli äsken Satu ja Satu parannettu. Eli parempi Satu, kun sä lataat tämän paketin sieltä, niin silloin se puhe kuulostaa vielä luonnollisemmalta kuin tuo oletuspuhe. Voit myös vaihtaa täältä puheääniä suomelle ja monelle muullekin kielelle halutessasi. Mutta suosittelen tuon tekemään, että ottaa sen paremman paketin sieltä lataa kerran, niin silloin niin se puhe kuulostaa paljon luonnollisemmalta. Lisäksi hauska, mikä mulla vielä pisti silmään täältä, niin kirjoittaessa puhu. Tämä on aika hauska. Puhu sanat, pistetäänpä se päälle. Ja nyt sitten kun me mennään johonkin, missä me kirjoitetaan jotakin, mennään vaikkapa nyt sitten tuonne. No meillä oli Keynote tuossa auki, mennäänpä sinne. Otetaan tuolta uusi sivu, vaikkapa noin. Ja otetaan vielä pelkkä teksti noin. Nyt kun mä tänne lähden kirjoittelemaan, että hei, niin se puhuu tämän äänen. Ei taida itse asiassa välttämättä videolle kuulua tällä hetkellä, mutta se puhuu ääneen aina sanan jälkeen. Kun mä olen sanan kirjoittanut, niin se puhuu sitten sen ääneen. Ja täten voitaisiin sitten saada vahvistusta tavallaan siitä omasta kirjoitetusta asiasta, että se on. Kone lukee sen jälkeen, kun sä oot sen sinne kirjoittanut. Joo, puheenjutut oli tuossa. Suosittelen tutustumaan näihin. Täältä löytyy ihan valtavasti kaikkea, mikä voisi tukea sitä padin kanssa työskentelyä tai opiskelua. Ja me mielellämme koulutamme tätäkin asiaa oikein ajan kanssa lisää, koska tässä on ihan valtavasti kaikkea tosi hyödyllistä olemassa. En lähde avaamaan tätä avustetun käytön tilaa, mutta mainitsen vielä ja suosittelen kokeilemaan. Siksi en avaa sitä, koska tämä boottaa padin. Siinä kestää ehkä 10 sekuntia, se on semmoinen nopea bootti ja se käynnistää padin uuteen tilaan, joka on niin kuin todella paljon selkeämpi, jos niin kuin jollain on haastavuutta. Vaikkapa nyt sitten voisi olla vaikka eskarioppilas tai vaikka minun mummini, jolle tämä näkymä on niin kuin aivan liian sekava. Ja hän ei edes tarvitse mitään suurinta osaa näistä. Leikitään, että mun mummi tarvitsee
kameraa, Safaria ja vaikkapa Kuvat-appia, niin silloin me voidaan sallia täältä hallitse appeja. Siis sallitaan ne apit, mitkä halutaan, ei mitään muuta. Ja sen jälkeen voidaan valita, näkyykö ne tuommoisella riveinä vai ruudukkona. Ja kun tämä käynnistetään, eli aloita avustettu käyttö, jota en nyt viitsi tehdä, koska sitten tämä lähetys katkee, kun tämä pädi puuttaa, niin kun avustettu käyttö pistetään päälle, niin silloin se pädin ruutu näyttää vain siltä, että siinä on pelkästään nämä ja hyvin paljon pelkistettynä vielä enemmän kuin normaalisti kamera. Esimerkiksi siellä on kamera auki ja siellä on nyt sitten valittu vaikkapa pelkkä kuvanotto. Kamera ei voi kääntää, ei voi ottaa videoita eikä niin edespäin. Niin pädi näyttää tuolta ja siellä on iso nappi, ei mitään muuta. Ja kamera, siitä auki kamera ja sitten siellä on vielä keskellä iso nappi, että ota kuva. Tosi hyödyllinen tietyissä tapauksissa ja siitä saa pädistä oikeasti personoitua semmoisen omanlaisensa. Avustettu käyttö. Lisäksi kurkattiin tuo ohjattu käyttö. Suosittelen sitäkin kokeilemaan, mutta tämä on huikea. Kokeile rohkeasti. Laita tuonne pari appia ja sitten aloitat avustetun käytön niin pääset testaamaan, miltä se näyttää. Etenkin pienten oppijoiden ja sitten hyvin vanhojenkin kanssa, niin kuin itse mainitsin oman mummini tuossa, niin on erittäin hyödyllinen juttu. Joo, tässä oikeastaan kaikki. Tältä erää ensi viikolla meillä on viimeinen kerta, jolloin ei varsinaisesti mitään uutta asiaa enää, vaan käydään lyhyesti läpi, mitä tämä vuosi on pitänyt mukanaan ja kiitetään ja kumarretaan silloin sitten kaikkia osallistujia vielä kerran. Kiitos paljon, kun olit tänään mukana ja toivottavasti sait jotakin hyödyllistä sinne sun omaan reppuusi vietäväksi mukaan työelämään ja myöskin oppilaille. Kiitos paljon ja palataan vielä ensi viikolla. Moi moi!